Moikka, tässä Kimmo Superlanssilta. Markkinointi, niin kuin moni muukin ala, tulee mullistumaan tekoälyagenttien myötä. Tässä ollaan nyt Superlinesin sisällä, missä näkyy heti, miten meidän itsenäiset tekoälyagentit suorittaa meidän asiakkaille relevantteja tehtäviä täysin automaattisesti ja itsenäisesti. Nämä on tosi raskaita juttuja, mitkä on ennen vienyt markkinointitiimeiltä tosi paljon aikaa ja resursseja, jopa niin paljon, että kaikilla ei ole edes varaa tai aikaa tai osaamista näin. Eli miten tämä homma toimii? Meidän asiakkaat kertoo Superlinesille, mikä heidän strategia on, mitä he haluaa saada aikaan, missä markkinassa he on ja ketkä heidän kilpailijoita on. Sen lisäksi he laittaa tänne kiinni heidän markkinointikanavat, missä kanavassa he haluavat saada informaatiota Superlinesilta sekä heidän mainonnan kanavat ja analytiikkatyökalut. Sen jälkeen Superlines on kykeneväinen itsenäisesti miettimään, että mitä mun pitää tehdä, että tämän asiakkaan tulokset paranee. Se työskentelee täällä jatkuvasti, päivittäin. Täällä oikealla kulmassa näkyy, mitä tehtäviä Superlines suorittaa. Ja nämä on tosi raskaita juttuja, mitä me automaattisesti tehdään tuolla taustalla. Lopputulos on se, että me pystytään kertomaan tiimille jatkuvasti, mihin heidän tulisi nyt keskittyä. Minkälaisia asioita tuolta datasta nousee esiin? Mitä kilpailijat tekee? Missä on kasvumahdollisuuksia? Ja kertomaan tasan tarkkaan, minkälaisia toimenpiteitä pitäisi tänään tehdä ja miten ne toteutetaan. Sekä mikä on se liiketoiminnallinen vaikutus, mikä tulee sitten, kun tehdään nämä toimenpiteet. Nämä toimenpideehdotukset tulee tänne alustaan, ne tulee myös sähköpostiin tai Slackiin tai Teamsiin, missä luonnollisesti markkinointitiimit tekevät töitä. Sen lisäksi, että meillä on tämä automatiikka ja näitä itsenäisiä tekoälyagentteja, toinen mullistava asia on, että markkinointitiimit pystyvät suoraan meidän agenteilta kysymään asioita. Esimerkiksi, miten mun markkinoinnin kanavat menee, mitä sieltä nousee esiin, mitä meidän kilpailijat tekee. Enää ei tarvitse mennä niihin 10 eri työkaluun tekemään näitä erikseen, vaan voi työskennellä täällä tekoälyassistentin kanssa, joka pystyy todella tehokkaasti tuomaan niitä tietoja, analyysejä ja toimenpideehdotuksia suoraan pureskeltuna. Kiitos.